Kaikki olemme kuulleet, että korkeat kolesteroliarvot lisäävät sydän- ja verisuonitautien riskiä. Niinpä kolesteroli onkin saanut mielissämme maineen suuren luokan rikollisena. Kovin vähälle huomiolle ovat jääneet kolesterolin hyödyt terveydellemme. Onko niitä edes? Nimeni on Lasse Venho ja olen tuottanut sisällön tähän videoon. Nämä FitMe-videot ovat syntyneet kyltymättömästä intohimostani ymmärtää ravitsemusta syvällisellä tasolla. Tunnetkin kuuluneen sanonnan, olet mitä syöt. Kokemukseni mukaan totuus asiassa ulottuu syvemmälle. Eli olet sitä, mitä päätät tietää ja ymmärtää omasta hyvinvoinnistasi. Ja juuri siitä näissä videoissa on kysymys. Aikana, jolloin rajoittavat ruokavaliot, huolipuhe ja motivaatiota lannistavat neuvot hallitsevat keskustelua. Olen turhautunut kaikkien teidän puolesta, ketkä kamppailette onnistuakseni. Uskon, että onnistunut muutos saavutetaan positiivisen vision ansiosta, ei kieltolistoilla. Siksi teen parhaani tarjotakseni virkistävän ja valaisevan näkökulman sydänterveyteen. Vuosien ajan olen uppoutunut kiehtovaan ravitsemustieteeseen ja ruokavalintojen syvälliseen vaikutukseen. Minua motivoi oma terveys. Haluan ehdottomasti olla energinen, ylläpitää tervettä painoa ja välttää elintapasairaudet. Uskon tieteeseen, kriittiseen ajatteluun ja ihmisten haluun tavoitella terveysihanteita. Nyt toivon, että kykenen tuomaan lisää hyvinvointia sinunkin ulottuville. Tämä video sisältää pohdintaa siitä, miksi kolesterolia on elimistössämme ja mitä se siellä tekee. Pohjakoulutukseltani olen koneinsinööri, joka aikuisiällä opiskeli Precision Nutrition ravintovalmentajaksi. Niinpä nämä videot eivät sisällä lääkinnällisiä neuvoja. No niin, aloitetaanko? Haluatko, että kerron sinulle salaisuuden? Tässä se tulee. Kolesterolilla on rooli välttämättömien hormonien, mukaan lukien estrogeenin ja testosteronin muodostuksessa. Toisin sanoen, jos elimistössäsi ei olisi lainkaan kolesterolia, se joutuisi kamppailemaan tuottaakseen sukupuolihormoneja. Tämä voisi johtaa kuukautiskierron häiriöihin ja hedelmällisyysongelmiin. Alhaiset testosteronitasot, jotka voivat johtua riittämättömästä kolesterolista, voivat miehillä edistää erektiohäiriöitä. Mitäs tuon sanot? Tiedätkö, missä sinulla on erittäin paljon kolesterolia? Vastaus. Aivoissasi. Aivoissasi on runsaasti rasvoja, noin 60% niiden kuivapainosta. Kolesteroli on aivojen keskeinen elementti ja sen puuttuminen voi vaikuttaa aivojen toimintaa heikentävästi. Riittämätön kolesterolitaso voi heikentää muistin toimintaa, vaikuttaa haitallisesti yleiseen aivojen suorituskykyyn ja edistää kognitiivisia ongelmia. Vuonna 1999 Duken yliopistossa tehdyssä tutkimuksessa, johon osallistui terveitä nuoria naisia, havaittiin, että naisilla, joilla oli alhainen kolesteroli, oli todennäköisemmin masennuksen ja ahdistuksen oireita. Kirjallisuus ja lukuisat tutkimukset viittaavat alhaisten kolesterolitasojen sekä itsemurhakäyttäytymisen väliseen yhteyteen. Huomaa, edellä mainitut ovat vain esimerkkejä siitä, miten merkityksellinen kolesteroli on terveydelle. Lähes jokainen elimistömme soluista tarvitsee kolesterolia. Joka päivä. Jos olit ajatellut, että kolesteroli on suuren luokan pahis, josta pitää päästä kokonaan eroon, niin haluaisitko ajatella uudelleen? Onko siis tavoitteenasi poistaa kolesteroli kaikin mahdollisin keinoin, vai kenties saavuttaa terveellinen tasapaino, joka tukee yleistä hyvinvointia ja samalla vähentää sydän- ja verisuonisairauksien riskiä? Katsotko tätä videota, koska kävit verikokeessa? Kolesteroliarvosi olivat koholla. Sinua kehotettiin laskemaan niitä. Kolesterolivalistusta on tullut monesta tuutista jo 50 vuoden ajan alkaen 1970-luvulta.
Tyypillisesti valistus etenee näin. Terveydenhuollon henkilökunta tarkastelee yhtä lukua, kokonaiskolesteroli. Jos kokonaiskolesteroli ylittää suomalaisen viitearvon 5 millimoolia litrassa, sinulle kerrotaan kolesterolin olevan koholla. Saat kuulla korkean kolesterolin lisäävän sydän- ja verisuonisairauksien riskiä. Noin 3 miljoonalta suomalaiselta on mitattu korkeat kolesteroliarvot. Melko lailla huolipuhetta, eikö? Runsas 700 000 maksaa säännöllisesti kolesterolia alentavasta lääkityksestä. Haluatko kuulla myytistä ja siitä, mikä on totuus asiassa? Tässä ne tulevat, myytti ensin. Jos kokonaiskolesterolisi on alhainen, et koskaan saa sydän- ja verisuonisairautta. Ja sitten se totuus, myytti ei pidä paikkaansa. Uskoisitko, jos sanon, että sydän- ja verisuonisairauksiin sairastuu myös henkilöitä, joilla kokonaiskolesteroli on alle 5 millimoolia litrassa? Kyllä, valitettavasti näin on. Kolesteroli on vain yksi palanen palapelissä. Yksistään alhainen kokonaiskolesteroli ei takaa sinulle sydänterveyttä. Riskitekijöitä ovat kolesterolin ohella muun muassa tupakointi, korkea verenpaine, ylipaino, diabetes, liikkumattomuus, länsimaiset ruokailutottumukset ja matalaasteinen tulehdus. Riskitekijä on riskitekijä, ei muuta. Talvisin on liukasta, eikö? Jos olet tuosta riskitekijästä piittaamaton, rohkenet ulos ilman nastakenkiä. Riskisi loukkaantua vakavasti on kasvanut. Saatat jopa lyödä pääsi ja menehtyä. Sydänterveys on kuin kaunis mosaikki. Terveys syntyy siitä, että mosaikin lukuisat palaset yhdessä muodostavat kauniin, terveyttä ylläpitävän kokonaisuuden. Kokonaisuus ei synny yhdestä palasesta. Päivän päätteeksi vain muutama kysymys on sinulle tärkeä. Mistä asioista sairastumisriskini muodostuu? Kuinka suuri se on? Mitä sellaista voin tehdä, joka pienentää riskiäni? Hei sinä, juuri sinä. Tässä sinulle piristävä totuus. Päivittäisillä ruokavalinnoilla on valtaisa vaikutus. Jo pienet muutokset ruokavaliossasi kohentavat sydänterveyttä, jopa enemmän kuin uskotkaan. Eikä kyseessä ole pelkästään asioiden, vaikka sen tyydyttyneen rasvan, poistamisesta lautaselta. Lisäämällä asioita lautaselle voit lisätä terveyttä. Ei sinun tarvitse luopua lempiruuistasi. Sydänterveyden voit saavuttaa niin, että makuhermosi ja sydämesi pysyvät tyytyväisinä. Tarvitset vain vähän tietoa siitä, mitä herkkuja valita lautaselle. Kokonaiskolesterolin rooli valtimotautien ennustajana on muuttunut ajan myötä. Vaikka kokonaiskolesterolin tasot olivat viime vuosituhannella seuratuin luku, nykyinen ymmärrys tunnustaa rajoitukset, jotka liittyvät tämän luvun kykyyn ennustaa riskiä. Tiedon lisääntymisen ja mittausmenetelmien kehittymisen myötä osa asiantuntijoista pitää nykyään kokonaiskholesterolia yksinään tarkasteltuna jopa ennustearvoltaan heikkona. Silti, yhä edelleen, on henkilöstöä, keille tuo riskimittari on tärkein luku. Valistus keskittyy kokonaiskholesterolin alentamiseen. Tuijotatko sinä pelkästään yhtä lukua, joka kyky ennustaa riskiä on rajoittunut? Vai haluatko kenties ymmärtää kokonaiskuvan? Entä jos huomiosi kiinnittyy yhden luvun alentamiseen ja samalla sivuutat asiat, jotka ovat ne kaikkein olennaisimmat? Mikä voisi olla huonoin asia, joka seuraa siitä, että ymmärrät, mitä useat arvot yhdessä kertovat terveydestäsi? Kolesterolia oli elimistössäsi jo kohdussa, koska sait sitä istukan välityksellä. Vastasyntyneenä kehosi osasikin valmistaa kolesterolia jo itse. Tämän lisäksi sait sitä äidinmaidon mukana. Maksasi valmistaa kolesterolia joka päivä, koska elimistösi ehdottomasti tarvitsee sitä.
Kolesterolilla on useita terveyttä ylläpitäviä tehtäviä, eikä ilman kolesterolia olisi terveyttä. Toki on myös niin, että liiallinen määrä rasvoja kuljettavia lipoproteiineja sekä kolesterolia verenkierrossa kasvattaa sydän- ja verisuonisairauksien riskiä. Itselleni tärkeimmät mittarit ovat apolipoproteiini B, triglyceridit, kokonaiskolesterolin suhde HDL:ään, LDL, matalaasteisesta tulehduksesta kertova herkkä CRP ja verenpaine. Kaikkia edellä mainittuja arvoja olen onnistuneesti kohentanut ruokavalion avulla. Samalla painoni on tullut alas yli 15 kiloa. Pidäthän huolta kehostasi, sillä se on ainoa paikka, jossa sinun täytyy asua. Tim Broon. Lisätietoja fitmill.eu. Tämän videon sisältö on tarkoitettu itseopiskelumateriaaliksi. Emme suosittele kenenkään toimivan terveydenhuollon henkilön antamien ohjeiden vastaisesti, emme lääkityksen muokkaamista tai lopettamista emmekä millään muulla tavalla laiminlyövän sairauteensa määrättyä hoitoa. Videossa annetut ohjeet tai neuvot eivät ole hoitosuosituksia eikä hoitosuhdetta synny.